hirvi. Hampaaton läski on maistamassa täällä Mynttisen perinteisen suolikurkut. Ja minähän on näistä maistanut sen valkospuli kurkun ja sitten sen maustekurkun. Otetaanpas nyt tämä ihan perinteinen täältä testiin. Hyvin miellyttävä suolikurkun tuoksahdus. Semmoinen skikuli sieltä paljastui. No, sitten vaan maistamaan. Mukavan pehmonen. Ja makukin on kyllä oikein miellyttävä. Oikein purskahtaa suuhun, kun palasen ottaa. Kyllähän ne valkospulikurkut taitaa parhaita näistä olla, mutta ei tämäkään mikään huono tietenkään ole. Mä saattaa olla ehkä joillekin vähän liian suolisia, mutta ne suolakurkut saa kyllä ollakin. Tämä oikein maukas suolikurkku. Kyllä tällä nyt voi arvosanaksi antaa 4/5. Mutta jota ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni Gottmorgon Blood Orange. Kipäs se höpyvä. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.